Ystävät, hyvät katselijat ja kuuntelijat, minulla olisi hyvä idea, miten kansanedustajat paremmin edustaisivat kansan läpi leikkausta. Nythän kansanedustajat koostuu pääasiassa ylemmän luokan henkilöistä, sellaisista puoliaatelistosta, joilla on erilaisia arvonimiä ja tutkintoja ja noin niin päin pois. Ja tämä porukka, joka ei koskaan itse maistanut mitään köyhyyttä, niin eihän sellaiset tietenkään mitään köyhän asiaa ajaa. Mutta mun idea on näin, että vaaleissa valittaisiin niin monta kansanedustajaa prosentuaalisesti kuin on äänestysprosentti. Jos äänestysprosentti on 55, niin se valittaisiin normaaliin tapaan ja täytettäisiin eduskuntapaikoista siis yli puolet sillä äänestysprosentilla, mikä silloin on. Ja loput kaikki, se 45%, pistettäisiin lauantaina lottokoneeseen ja ihmiset saisivat pelata kansanedustajan lottoa ja sitten tulisi sitten postissa vastaus, että olette voittaneet päävoiton, olette saaneet kansanedustajan paikan. Ajatelkaa, tämä on lottovoitto, saada kansanedustajan paikkaa. Ja tämä idea on sillä tavalla hyvä, että nämä ihmiset, mitkä sinne tulisi valituksi, ne ovat tavallisia ihmisiä vähän laidasta laitaan. Ja tämä hajonta olisi sillä tavalla vähän tällä tavalla vähän niin kuin vastaisi siis suomeksi kansan rakennetta, mitä nykyinen vaalijärjestelmä ei suosi, koska tämä järjestelmä on sellainen, että sinne tulee valituksi nämä yläluokan aateliset. Ja, mutta tämä olisi oikeudenmukainen, tämä, että puolet paikoista vaikka arvottaisi lottokoneella. Ja valtio saisi valtavasti rahaa, kun sitä pelattaisi ja kansa olisi innoissaan, eipä muuta.